Vähän yllättää. Jos vetää hyvin, ottaa nouspriitillä ja tyyli on hyvä. Oi kun korkea frontside flippi. Sillä edes on Victor Palmen korkeuksia, joka on päätä pitäviin. Löytynyt Sonin ja Cybershotin kaupasta. Yes! Selvästi kuvaheittimen kaupasta. Kyllä! Ja vielä on 15 sekkaa jäljellä. Nyt Joossi Sorkka. Eka rani ei ole ihan mitään paras maalit, mutta nyt mies on tulessa. Oi. Ja sinne hyllylle Joose.